Suomen uutisakin johtajana näissä EM-kirjoissa on ansiokkaasti toiminut Petri Hildren Pälkäneeltä, tai pitäisikö sanoa pikemminkin Luopioisista. Kyllä. Kuinka kauan olet, Petri, ollut näissä touhuissa mukana? Vuonna 1989 olin ensimmäisen Norjassa panereissulla, ja siitä tuli silloin aina mukana koittomuolisesti pääsi. Sinut tunnetaan oikeastaan kuitenkin ihan toisella tavalla kuin Petri, eli nimellä Hilpeä. Mistä sen nimi on tullut? Saattaa tulla luonteesta nimestä, kun Hildren Petri, se on lyhenne siitä, on helppo ottaa siitä. Joo. Saattaa jossain tapahtumissakin tulla tutuksi ollut ihmisiä. Kuinka tärkeää sinusta on, että suomalaisia paneja on näin paljon mukana kisoissa? No se on tärkeää totta kai. Sama se on. Tässä joukkojen laissa, kun on paljon faneja, niin tuntuu se auttava susjengiä ja täällä onkin tämä lentopallon joukkoja. Olen ymmärtänyt, että sinä olet myös muiden pallopeliä kuin lentopallon ystävä. Kyllä, se pitää paikkansa. Koripallokin seuraan tosi läheltä. Kuinka korkealla uskot Suomen yltävän näissä kisoissa? No ainakin 4 joukkoa. Selvä, kiitoksia. Kiitos. Älä hyö enää.